Joo. Hyvää totani, tiistaita senkin osalta, että tuo kauhea rakatauti on vähän hellittänyt. Nyt lähdetään tuonne kohti automaalaamoa. Käydään näyttämässä sitä autoa yhdelle maalarille. Maalata noin tuommoista kohdat, mitkä on vähän lähtenyt. Eihän volkkari yleensä ruostu, mutta tässä on tapahtunut pieni erehdys. Joo, tuli tossa mieleen, mä kattelin vähän aikaa tuota Suomi-Saksa-peliä. On se kumma, että niinku tommosia matseja mennään niinku ryssimään. Joku Saksa, ei herra jumala. Niinku miten voi olla mahdollista, että tommonen helppo peli. Olihan siinä 10 minuuttia vielä jäljellä, mutta tuntuu kyllä taas jotenkin niin. Miten Suomi ei pysty hoitelemaan tollasia helppoja pelejä? Kyllä se lohkovoitto olisi ollut hyvä ottaa. Eikä se sitähän on kritisoitu näköistä Suomen pelitapaa aika paljon. Mä oon kyllä samoilla linjoilla. Nyt kun vastustajat alkaa lukemaan tuota peliä niin kuin Saksakin, niin Saksa pelaa Suomen omilla vahvuuksilla, niin Suomea vastaan, niin ei se nyt oikein lupaavaa ole. Kyllä se aika kaameelta vaikutti tuohon. Ja siellä mennään koiralla pää ulkona, tukkaputkella veti koira. Joo. Kyllähän toi oli toi plunssa homma semmonen, että oli 2 päivää. Mä olin niin eilenkin niin pelistä pois, että ei. Ihan järkyttävää oloa. Ei auta vaikka vitamiinipetiä ja muuta, niin ei. Ei ollut mitään tehoa. Nytkin on vielä jonkun verran, mutta ei tää niinku läheskään ole enää yhtä paha kuin tää oli. Ei viti ulos kemasta, kun oli just semmoset kun. Joo. Kyllä se on toi kun tulee, ja nyt kun toi siittimet lentelee taas täällä pitkiä poiki. Se on toi lämpö aiheuttaa vaikeuksia. Ei tää niinku, tää näyttää ihan samalta kuin viime kesänäkin. Ihan sama meno näyttää jatkuva, se on ihan järkyttävää. Ei oikeesti, täällä on liian kuuma. Sitten on vielä niin ahdistavaa tää ilma täällä, kun tää on Suomessa on tällaista, niin tää. Se on ihan erilaista tuolla, kun lähtee etelään ja muualle. Se on ihan erilaista se. Eikä siellä ole mitään tämmösiä voikukkia ja muita. Siellä on palmoja ja muita. Se on muutenkin niin erilaista. Ei Suomeen ei sovi lämpö. Siis liikaa on liikaa. Jos siellä jossain 20 hujakoilla huitelee ja sitten yöksi laskee sinne, sanotaan 15, niin se on hyvä. Se on hyvä homma, että nyt voisi sanoa vaan, että lämpö on jo liikaa. Ei, tää ei ole hyvä homma. No justiin kun alkaa nuo kaikki kukinnat sitten, kun tulee lämpöä, niin alkaa nämä kaikki. Ja sit sitä lunta on joka paikassa. Se on kyllä semmoista, että sitä ei kyllä kaivata. Mutta tää on pieni tämmönen päivitys tähän tiistaille pieni päivitys. Joo, eihän tässä on nyt oikein on keritty tekemäänkään, kun on ollut kipeänä, niin ei ole jo vähän kaikki jäissä kaikki hommat ja muuta, että tosiaan toi kuumuus alkaa olla todella ärsyttävää. Ihan liikaa kuumuutta. Sitten kun se ei täällä Suomessa vielä toimi toi homma. Heti kun tulee kuumaa ja jotain, niin tää on järkyttävästi tota lunta.
lentelee noista voikukista ja muista, mistä lentelee tota. Me sanottiin lapsena niitä laskuvarohyppäjiksi noita. Silloinhan me puhalleltiin, niitä junnuna tuli puhallettua, mutta enää ei kyllä. Silloin jos olisi tiennyt, niin en olisi kyllä puhallellut. Jos niin kuin olisi tiennyt, että tämmönen siinä tapahtuu, niin ei, ei. Tämä on kumminkin liikaa, on aina liikaa. Mutta joo. Tää vähän huidellaan nyt Petikossa sitten. Petikossa huidellaan. Täällä on varmaan tosi kiva, kun jengi tekee duunia, lentelee noin. Voi kukaan lehdet tai muu. Joo. Tää ei se mitään, ei se mitään. Tämähän on nyt tätä kesää justiin. Mitä on niin sanotusti odotettu, mutta en mä kyllä odottaa, että se tämmönen kesä aina on, niin kyllä, kyllä tässä alkaa sitten niinku pikkuhiljaa miettiä, että onko mä sisällä koko kesä. En mä tämmöstä ainakaan halua. Silmät on täynnä noita saamari. Äskenkin meni yksi silmä. Hemmetti. Oikeesti, noin yksiä paskoja, noin valkoiset, mitkä lentelee. Ai, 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 järkyt. Muutenkin kun tuntuu, että on allergia. Mä joudun ottaa muutaman syrteksikin tässä. Eilen otin yhden, vai me oliko se heiniksi? Joo, heiniksi. No jotain semmoista kumminkin. Eilen otin yhden ja tänään otin yhden semmoisen imeskeltävän. Tuntuu, että sillä lähti aika hyvin. Kyllä se, se on pakko olla allergia toi. Koska se niin hyvin lähti sillä. Se voi olla, että mulla on ollut jo monta vuottakin sitä allergiaa, mutta mä oon vetänyt vaan ilman lääkkeitä. Tai ilman tommoista helpotusta on vetänyt aina menemään. Mutta katsotaan nyt sitten jatkossa. Mutta on taas sitten, se on kun ei ilma ei liiku kämpässä mihinkään, se on ihan järkyttävää. Ja sitten jos ollaan tuulettimella vedä, niin sehän vaan sitä kuumaa ilmaa pyörittää siellä kämpässä. Ei siitäkään tule mitään. Tai joo, pidemmittä puhetta, niin hyvää tiistaita vaan kaikille. Ja toivottavasti se Suomi klaaraa tämän käynnissä olevan pelin. Näihin kuvia tunnelmiin.